jatketaan levyarvostelun parissa. Seuraava bändi on Suomesta. Nimi on Atlases ja levyn nimi on Between the Day at I. Levyn kannessa on tuollainen mustan puhuva kuva, muuten musta, mutta kannessa on hevonen. Ja kappaleita tällä levyllä on 10, 42 minuuttia kestää. Levyltä voin sanoa, että genreistä voidaan sanoa metallia, death metallia, modernimetallia, modern postmetallia, postmetallia. Bändi tulee Porista. Melodellisen rauhoittavan seesteisyyden ja raskaan ja murskaavan voiman välissä asuvat atlantilaiset määrittelevät soundinsa moderniksi postmetalliksi. Bändi käyttää perinteisen instrumenttien lisäksi elektronista rumpurytmiä ja koskettimia saavuttaakseen täyteläisiä elokuvamaisia ja mukansa tempaavia äänimaisemia. Tämän lisä otin Bandcamp-sivulta tämän tekstin. Biiseistä nyt täytyy sanoa, että jos en ole ennen kuullut, niin totta, A Lights of the New Dawn 435 on todellakin modernista postmetallia. Postmetalli on minulle ollut aina vähän outo, mutta onhan tässä todella hyvät soittajat ja erittäin hyvä onnistunut solisti. Kakkosbiisi Singulars on myös helvetin hyvä, jos tykkää tämmöistä modernista postmetallista. Soundit on todellakin elokuvamaiset ja muutenkin levy on todella hyvin kantava miettien sitten, että Silent Streets, kolmas biisi ja 4.11. Kaiken kaikkiaan bändin biisit ei ole mitenkään erikoisia, mutta biiseissä on kuitenkin aina joku erilainen, että yksikään biisi ei ole samanlainen, mutta todella mielenkiintoista kuunneltavaa metallia. Nelos biisi Air Shine on 4 minuuttia 51 sekuntia. Erittäin hyvä ulostunto. Ensin ulos tuommoinen tuominen laulaminen. Just tällainen laulu, niin kun ensin on niin kun täysin puhdasta musiikkilaulamista ja sitten on tätä niin sanottua örinää. Ja sitähän aika monella biisillä on. Mutta hyvin soittajat ovat ihan huippuhyviä. Tunnelman levyllä saa kyllä aikaiseksi, siitä nyt ei ole kyllä mitään sanomista. Tunnelma on erittäin hyvä. Musiikillisesti juuri sellaista modernista postmetallia, mitä nyt tämän tyyppiset bändit soittaa. Eli modernin postmetalli on aika vaikea arvioida ja sinne ei niin ihan helposti pääse. Sitten tietysti vitosbiisi Mosaic in Silence 4.13. Jatketaan samoilla linjoilla tietenkin. Ehkä pikkasen niin kuin semmoista tyyliä ja taitoa löytyy myös tässä biisissä. Soitanta, riffit, varsinkin musiikillinen ulostulo on erittäin hyvää, varsinkin myös, että vokalisti suorantuu helvetin hyvin. Kuutosbiisi Safe Room, 5.39, no pitkä biisi, ei siinä mitään, mutta todella hyvällä meiningillä mennään. Kappaleissa, mitä nyt ensimmäisiä on, niin kuutosbiisissä on kuitenkin tällainen erittäin modernin postmetal-tunnelma. Seiskabiisi on Intermission 1.58. Se on varmaan tuommoinen outro-intro, mikä näihin levyjen väliin voi lyövät jotkut bändit. Ehkä jotkut tykkää, jotkut ei. Sitten Versus 2.40. Nopeahko, hyvin soljuva biisi. Ysibiisi Imperial Dark 3.32. Tosi hyvä biisi. Erittäin hyvä. Tunnelma on kyllä katossaan. Ja vaikka kymppibiisi Ties the Distance on 7 minuuttia 10 sekkaa, niin silti levy on kuitenkin, tämä ei ole tämän tasapitkä, että tässä on monipuolisuutta, soittotaitoa, erittäin hyvä levy, kyllä suomalaiseksi moderniseksi postmetalliksi tämä voi sanoa, että tämä on todella onnistunut levy. Ja koska minä annan kanavillani 1-5 tähteä, niin annan tälle sen 3/5 tähteä, eli ihan ok. Ja voin suositella muillekin.
Atlases Between Day, The Day at I on hyvinkin uusi tulokas, mutta todella mielenkiintoinen tapaus. Eli annan tälle 3/5. Jatkamme huomenna lisää arvosteluja. Kiitos ja hei.